nyt kahden palon rasittamana Ossi Meriläinen lyöntivuoroille. Kyllä se on Kohtela. Sieltä siinä näette syy. Ossi Meriläinen kolmosluukusta pallo vastamäkeen. Ainakin kaksi juoksua syntyy. Juhani Ojala taistelee kolmoselle. Meriläinen lyöjä on sitten keskipetäjä. Kyllä tässä kaikki menee ja aivan hyvää lyönti Meriläiseltä on juoksu. On äärimmäisen. Kyllä. Tekonurmen ulkopuolelle niin se voi pomppia ihan miten sattuu siellä ja jos ei ole kanttia laittaa vartaloa taakse, niin huonosti voi käydä. Nyt on muuten hyvä kotiutuslyönti. Hieno lyönti Matti Latvalalta, kakkosrajan näppi saattelee Emeli Laineen kotiin. Siinä ei Antti Korhonen aivan kerkeä tuohon. Ja joukkueen paras kotiuttaja lyömässä. Niin. Kyllä, ja kovaa on tämä kotiutusosasto, kun tässä on Nikkanen esimerkiksi vielä kokonaan käyttämättä. Nyt menee vapaalla kakkosaama puhki ja Patrick ei Vartama tuo hieno lyönti. Lukemat 3-2. Oli hyvä lyönti ja Kummin varmasti on merkki päällä. Pallo merkistää väliin. Mikä siinä ollessa? Nyt on ykköselle kiire. Ehtii kuitenkin ja näin. Upea lyönti. Hienoa peliä. Ja tuo lukemat 3-3. Ja nyt saat yllätysoto, mikä on siis sinun omille pelaajillekin yllätystä. Tässä otetaan kotia. Niin sitä koi nyt Juhani Ojala! Nyt on nimittäin, nyt tulee Kunnari. Kunnari ja taas se sama jätkä, joka näyttää ratkoa näitä pelejä tälle joukkueelle. Jälleen kerran! Juhani Ojala! Heittää ensimmäisellä Antti Korhosen ajolähtöön taktisen väärän. Se otetaan pois sen jälkeen pallo väliin. Ja näin painuu Antti Korhosen kumura väliin. Teemu Hollanti tuo. Lyöjä jokeri osastolta niin on kyllä huippu eteen. No joo, sua rättö kyllä haastaisi. Nyt tulee kuitenkin hyvä pieni. Aatu Saastamoiselta hieno suoritus, mutta pallo sirvahtaa Jani Lassilan räpylästä. Kyllä. Sitten se on sitä sakkia tuon ulkopelaajankin päässä, että mitä siellä ollaan lyömässä tai mitä siellä ei olla lyömässä. Ja nyt tulee juoksu. Kyllä, siinä Nikkasen viimeisellä, kun oli paloton tilanne, niin nyökkäs vaan pelinjohtaja Tuuvalle ja sai sillä luvat lyödä tuon leikkuriin. Aivan loistavia hoksottimia molemmilta pelinjohtajalta ja lyöjä. Oma ykkösellä ja todennäköisesti tämä tilannetta ei kyllä Emeli Laineelle jätetä tässä. Ja räpylävirheet seuraa toisiaan, että ja se Aatu Saastamoisen on nyt kaksi juoksua tullut ja lyömässä ja väärä alla. Kyllä valtit on nyt keltamustilla. Ja kyllä jos tästä palon pystyy tekemään, niin iso suoritus. Pomppua tarjoaa lähimmän yli Wahlstein ja sillä Vartama kiitää kotiin näin. Ja nyt sitä purkaa Teemu Mikkanen. Joo, taas sarjassa me helppoja huuella täältä. Nyt on Hollannilla iso heiton paikka, jos meinaa tuosta paloon tehdä ja näin. Siltä vaan Luoma kiitää kotiin ja Mikkanen lyö lukemat 0. Vartaman sukua pelannut useampia kavereita. Nimenomaan. Aatu Saastamoinen näpsi ja tästä tulee kavennusjuoksu harhaheitolla, kun Arttu Ruskan heitto karkaa maisemiin. Osuu koivuun ja näin Perttu Olli jää siitä kakkoselle ja Aatu Saastamoinen pallonlyöjät, mutta toki siellä on kelepo eteen. Ja nyt on muuten aivan jäätävä hyvä otto, mutta hyvin on kyllä pitkänen perässä ja kyllä siihen se ratkiaa. Oli erittäin hyvä otto. Oli. Siitä ei voi kyllä kiittää. Se ei tarvinnut olla kuin puoli metriä pitempi tuon näpiin. Kyllä, niin auringonvarma juoksu. Ollut auringonvarma juoksu ja olisi yllättänyt ihan kaikki tällä kentällä. Kyllä. Mutta nyt siinä käy niin, että se jää sen puoli metriä liian lyhyeksi ja keskipetäjän näpistä pystyy Elias Pitkänen tekemään paloja näin. Kouvola nappaa supervuoron jälkeen tästä ottelusta voiton ja se tarkoittaa sitä, että Kekin täytyy kaivaa voitto huomenna ensiksi normaaliottelusta ja sen jälkeen sitten voittaa vielä tuo ylimääräinen kultainen kotitysettikilpailu, jos meinaa tänä vuonna pronssimitalleja kempeleläiset juhlia.